Joko ready? Joo. Morjesta vaan. Heseboysista Samppa morjesta. Tänään Trick Divis ois tällainen kallioloikka. Ja mä voisin näyttää teille miten se toimii. No niin. Elikkäs ensimmäisenä kannattaa valita hyvä reitti näille jaloille. Ensinnäkin niin kuin tässä näkyy tää tilanne, tää on aika jyrkkä. Niin mä näytän teille miten tää menee tää kallioloikka. No niin, eli lähdetään nyt tästä liikkeelle. No niin, eli näin se menee. Näin hypättiin pari metriä alaspäin. Joo.